Vielä-volttaus paikalla numerolla 4 Samurai Z on hieman ongelmia. Tarkkaillaan tilanteita, mutta pysytellään volttauspaikalla. Ja seurataan, kuinka Samurai Z:ltä tämä volttaaminen onnistuu ja tarvitaanko siellä esimerkiksi avustajaa volttaukseen. Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö 3 pääsee myös avausyrittämällä hyväksytetty matkaan. Ja vaikka oli monti ongelmia, niin numero 4 Samurai Z siirryttää keulapaikalle ulkopuolelle puolittain numero 7 Sari Sosterapääteinen seuraavana 2 Lindy Bliss. Kolmannessa ulkona 3 Vilma Wigwire. Ja etukarteeseen mentäessä kaikki ovat ravilla tällä hetkellä lähdössä 3, jossa keulapaikka vaihtuu kun 7 Sari. Testalaisiväkin siirtyy kärkeen lähinnä sitä 4 Samurai Z. Kolmantena ravaa etukanteeseen mentäessä numero 2 Lindy Bliss, sitten tulee numero 3 Vilma Wigwire ja siellä 4 ravaa takasuoralla numero 5 Difficult Way. Avaus 500 täyttyy hetken kuluttua numero 7 Sarisi ja avaus 500 menee aikaan 25. 7 Sari johtaa ulkopuolella matkaa numero 3. Vilma Wigwire lähinnä johtavaa sisällä on numero 4 Samurai Z, sitten tulee 3 Vilma Wigwire toisessa ulkona, johtava rinnalle on edennyt 2 Lindy Bliss ja näin nostaa sisältä toiseen ulos numero 4 Samurai Z, näin sisällä seuraavana numero 3 Vilma Wigwire. Avauskuvat täyttymässä hetken kuluttua lähdössä 3, jota johtaa sisällä 7 Sari ulkopuolellaan numero 2 Lindy Bliss ja 22 mennään avaus 1000 lähdössä 3 ja nyt siirtyy kärkeen numero 2 Lindy Bliss ja lähinnä sitä tulee 4 Samurai Z. Kolmantena sisällä numero 7 Sari toistamaan vetoapua etenee numero 5 Difficult Way, kun matkaa Kärjelän matkaa maaliin reilut 850 metriä. Hylätään numero 9 Exciting pitkästä laukasta, hylätty numero 9. Toisessa parissa ulkona ravaa numero 12 Time Out, kun viimeistä kertaa takasuoralla ja kärjessä numero 2 Lindy Bliss. Se johtaa ja kolmas puolikas on täyttämässä hetken kuluttua numeralle 2 Lindy Bliss ja se menee kilometriaikaan 20. Nyt on 5,5 kilometriä matkaa maaliin ja numero 2 Lindy Bliss. Se johtaa Talekon mitalla numero 4 Samurai Z, sitten tulee väliä numero 7 Sari, joka on kolmantena. Ulkoa tulee vahvasti eteenpäin numerolla 12 Time Out, se nousee sijalle 4. Kun takakartteen pohjasta on 300 metriä matkaa maaliin, taistelun parina maalisuoralle kartuu 2 Lindy Bliss, takana numero 4 Samurai Z, kolmantena seuraa 7 Sari. Ulkoa yrittää myös kirja 12 Time Out. Ja viimeinen 100 metriä käynnistyy sisällä 2 Lindy Bliss. Vaatelijana tulee rinnalle 4 Samurai Z, kolmatta rintamaa siellä 7 Sari. Ja hieman maali ja siirtyy kärkeen numero 4 Samurai Z ja Juha Länsimäki.